Siinä ainakin äänet on ainakin kohdalla, että voidaan olla aika lähellä niitä tehoja, mitä Tuomas lupasi tossa. Brilliant. Tuohon ei vitti ihan vielä mennä seisoon. Ei vitti joo. Moi, Tomi. Morjens, Tuomas. Herra, Tuomas. Meikä. Panna ovet kiinni. Kauhea soundi. Joo, se on suoralla putkella, niin vähän ääntä lähtee. Joo. Mä tajusin, tai jostain katsoin, että oli nelinumeroinen luku hevosvoimissa. Se kuitenkaan on ihan normaali. Ei se ihan normaali tällaisen vakiotehoon, mutta siellä tuhannen hujakoa pyöritään. Millä se on oikein tehty? Se on tuollainen M5 turbomoottori, okay. Mikä on täysin tehty sitten uudelleen ja ämpärin kokoisella ahtimella. Että. Just. Miten se tulee ulos sieltä? Tuleeko se asfalttiin vai? Kyllä se nelonen, vitonen, se on suti, ei aivan talkoton laite. Nyt en tiedä kyllä mitä niin kuin sanois. Näytä ihan sanattomaksi. Siinä on kaikki ominaiset, no ääni, liekit, paukkeet. Kaikki mitä voi tuoda. Pystypäinä taas on pohja, tässä on niin iso vaihde, että on turvapaineetettu ylös. Tässä on ihan super paljon paremmat renkaat, että täällä uskaltaisi ajaa niinku lähellekään. Mennään meidän koko ajan pitkäksi. Sitten Mika ja 1000 hevosvoimaa liikkeelle. Katsotaan, minkälainen on lopputulos. Tarvisiko voimaa lisää? Pikkusen voisi olla jo. No. Siis se suti ihan niin pitkään kuin vaan pitäisi kaasua. Joo, niin se näkyy jo. Jytin auttaa, tos menee ohi, niin tuntuu rinnassa. Aika mieletön. Kauhtaa. Ei oikeastaan niinku, ei kovin monessa paikassa pysty kaasupohjaa painaa. Pitäisi jotenkin yrittää kontrolloida vaan, ettei se suti, mutta kun se on niin hauskaa, että se sutiikin, niin se potku on kyllä järjetön määrä. Pitoisia pitäisi saada vähän lisää. No aika paljonkin. Se ampuisi ihan järjettömästi, jos siitä pitäisi niin. Renkaat vähäsenkin. Mutta joka paikassa niin kun mä yritin ihan mahdollisimman pienellä vaihteella, että mä saisin vähän kontrolloitua kaasua. Niin silti aina kun se iskee se turbo, niin se on saman tien ja isompaa ja sutivaa ja isompaa ja sutivaa. Ja aivan mieletön. Mitäs ne jarrut? Ei se pysähdy. Niin kun, siinä menee etupäät lukkoon, mutta se jotenkin siinä on se pieni viive, että kun nostat kaasun. Se työntää vähän aikaa vielä, niin menee helposti etupäät lukkoon ja sitten ei sitä saa pysähtyä. Pitää tosi aikaisin jarruttaa, että se meinaa saada pysähtyä. Pito aivan järjettömästi lisää, niin tässä on ihan uskomaton laite. Sun pitäisi käydä kokeilla tätä. No ei varmaan pitäisi käydä kokeilla. Kiitos, kun saa kokeilla. No, välillä vähän pelotti oikein, että herran jumala. Eikö se lopu koskaan? Ei se näköjään lopu. Siinä on vain lisää vaihteita, niin se vaan menisi ihan yhtä kovaa koko ajan lisää. Sitten vaaditaan kuski. Mä kokeilen. Kokeile. Omaa autos.
Voi jumala. Helvetti. Kaikki näköisiä leluista ihmisillä on. Ihan uskomatonta.